Nyt seuraa harjoitus, jonka nimi on Kuva puuttuu. Mutta ennen kuin mä kerron, että mistä tässä on kyse, niin teidän pitäisi jakaantua 3 hengen ryhmiin. Ja menkää silleen jonkun sellaisen ihmisen kanssa, jonka kanssa ette ole niin paljon vielä tehnyt yhteistyötä aiemmin. Eli harjoitus menee niin, että jokainen ryhmä teistä saa tällaisen lyhyen uutistekstin, joka on ääneen luettuna 1–2 minuuttia. Ja teidän tehtävänä on kuvittaa tämä teksti. Eli jos harjoituksen nimi tosiaan on Kuva puuttuu, niin tässä on teksti, joka tarvitsee kuvan ja se on teidän tehtävänne tehdä. Ja tämä tehtävä toteutetaan 3 eri vaiheessa. Ensiksi te teette taustatyötä, eli tutustutte lähiympäristöön ja mietitte, että mitä sieltä löytyy ideoita sellaista, millä juuri tämän tekstin voisi kuvittaa. Toinen vaihe on se, että te piirrätte kuvasuunnitelman. Tämä teksti kannattaa jagaa vaikka 6 tai 8 osaan, merkata niin kuin ne leikkauskohdat ja sitten kuvaatte siihen tiettyyn lausemäärään sen kuvan, minkä kuvaatte, mutta siinä pitää olla suunnitelma. Ja sitten kun teillä on tämä kuvasuunnitelma, niin te tuutte mun luokse ja te saatte sitten sen kameran. Eli te ette saa multa kameraa ennen kuin te olette tehnyt tämän suunnitelman. Ja sitten kun te kuvaatte, niin käytätte hyödyksi sitä suunnitelmaanne tietenkin, mutta muistakaa sitten myös spiikata tämä teksti siihen uutisjutun taustalle. Eli sitten vaan puhutte lähellä kameran mikkiä, vaikka ette itse siinä näkyisikään. Idea on siis se, että kun te kuvaatte, että sitä videoa ei tarvitse leikata missään editissä erikseen, vaan te vähän niin kuin leikkaatte sen tuossa kamerassa, kuvaatte ne otokset siinä järjestyksessä, kun ne tulee. Ennen kuin ryhdytte hommiin, niin muistakaa tehdä ryhmässänne työnjako. Eli valitkaa joukostanne esimerkiksi tuottaja, joka sitten vastaa siitä, että tehtävänantoa noudatetaan ja pysytään aikataulussa. Ja muuten tämä tuottaja voi siis toimia ryhmässä ihan samalla tavalla kuin kuka tahansa muukin, mutta että siellä olisi joku, joka niinku pitää niinku langat niin sanotusti käsissään. Ja pitäkää huolta, että jokainen teistä saa tehdä jotakin. Että esimerkiksi sitä jutun spiikkaajaa voi vaihtaa ihan hyvin kesken jutun, että ei ole niin tarkkaa, että tavallaan siellä on vain yksi ääni. Että ihan hyvin voitte vaihdella ja kaikki kokeilla sitä spiikkaamista. Teillä on tosiaan siihen taustatyöhön ja suunnitteluun aikaa 30 minuuttia, että siinä ajassa se pitää olla tehty vähintään ja sitten sen jälkeen 20 minuuttia aikaa kuvaamiseen. Eli kello 10:10 suunnitelma pitää olla tässä mun pöydällä ja sitten lähdette kuvaamaan. Ottakaa paperia kyniin suunnitelmiin varten. Pitäisi varmaan ensin lukea tämän juttuja. Katsoa, mikä tässä on olennaista. Vai menisikö toi vaatteiden tarjonnan monipuolistuminen, niin menisikö se näihin niinku samaan tavallaan? Kun meinasin sitä, että jos me niinku venytetään tonne asti. Eli siihen tulisi se sama kuvituskuva. Niin. Tai sit 2 just, että siinä olisi kengät, se olisi sukat vaikka. Niin, no vaikka se. Joo. Mut sit tää kohta on muun muassa sellainen, mikä olisi aika vaikea kuvittaa. Joo. Jos teidän mielestä joku on mahdoton kuvittaa, niin sitten te voitte niin kuin, tehdä juonnon vaan kameralle suoraan. Mutta haastehan nimenomaan on se, että te olette niin luovia, että te keksitte jokaiselle jonkun kuvituksen. Et pyrkikää kuitenkin siihen, ettei koko juttu nyt ole ihan vaan sellaista kameralle puhumista. Hyvä. Mutta te pärjätte tästä nyt. Joo. Hyvä. Ohjaajan on hyvä tässä alussa käydä kiertelemässä vielä jokaisen ryhmän luona ja varmistaa, että homma lähtee varmasti käyntiin. Jos on jotain ongelmakohtia, niin siinä sitten pyrkii auttamaan. Hänet vapautettiin syytteistä, mutta rehtori sai sakot ja... Vareksi, mutta haluatko jompi kumpi teistä olla opettaja? Minkä voin opettaa? Ei samoin. Mitä muuta? Ei enää mitään. Onko se sitten tossa? Paitsi pitää tehdä ne sakkolaput. Joo. Jos ryhmässä näyttää olevan kaikki hyvin, niin ohjaajan ei sit tarvii oikeastaan puuttua siihen työskentelyyn, koska tärkeintä on kuitenkin se, että nuoret mahdollisimman itsenäisesti hoitaa sitä harjoitusta. Nyt olisi enää 5 minuuttia aikaa tehdä suunnitelma valmiiksi ja lähteä kuvaamaan. Onks teillä jo valmis? No niin, hyvä. No, te saattekin sit kameran. Hop hop! Miten me ollaan? Tämä on teidän kuvasuunnitelma, että olette tehnyt kirjallisen. Tämä on fine. Teillä näyttää olevan 6 kohtausta tai 6 eri kuvaa. Eli teillä on kaikki rekvisiitta kunnossa ja näin. Joo. Okei. Okay. No kyllä mä hyväksyn tämän suunnitelman. Okay. Hyvä. Tässä on teille kamera. Ja jos tarvitte tämän tekniikan kanssa jotain apua, niin tulkaa sitten heti kysyä multa. Joo. Tai muuta kuin kuvaamaan. 20 minuutin aikaa. Kiitos. Joo, eli toi tulee tohon kuvituskuvan. Joo. Mutta eikö me olla nyt valmiita? Joo. Joo. Okei. Okay.
Suomalaisten kotitalouksien kulutus on kasvanut selvästi vuosikymmenen aikana, vaikka väliin on mahtunut heikompia talouden aikoja. Ohjaajan on hyvä varmistaa etukäteen ennen kuin videot on valmiit, että tekniikka on kunnossa, että sitten niitä videoita päästään katsoa sujuvasti saman tien. OAJ:n harkinnan taustalla on käräjäoikeuden tuore päätös, jossa normijärveläinen rehtori tuomittiin sakkoihin liikuntatunnilla sattuneen pulkkaonnettomuuden vuoksi. Niin se oli hyvä. Tässä harjoituksessa nuoret tulee harjoitelleeksi monenlaisia taitoja. Ihan lähtien siitä, miten tehtävät jaetaan ryhmässä, siihen, miten videokamera toimii. Tässä myös harjaantuu kuvakerronnan perusteet ja se, miten uutisjuttu tehdään, miten se kuvitetaan. Kuvaat sä nyt tämän vai kuvaat? Mä voin kuvaa. Mä näytän sulle sille 1, 2, 3 tai ilman ääntä. Sit ala puhua. Suomen taloudelle yksityinen kulutus ei ole pikkutekijä. Siellä sen osuus bruttokansantuotteesta on yli puolet. Hei, nyt aika loppu. Kaiken pitäisi olla valmista. Tulkaa tänne ja aletaan katsoa videoita. OAJ:n harkinnan taustalla on käräjäoikeuden tuore päätös, jossa normijärveläinen rehtori tuomittiin sakkoihin liikuntatunnilla sattuneen pulkkaonnettomuuden vuoksi. Aivan sairaan hyvä. Tosi hyvä. Niin, kertokaa, että millaista oli tehdä tuota uutisjuttua. Mun mielestä on tosi mielenkiintoista, just kun en mä oikein ennen kuvannut tollasella. No, oliks helppoa? Se kuvaaminen on ensinnäkin niinku yllättävän helppoa. Ja varmaan just niinku, kyllä ne eka tuntui silleen, että ei mitä kuvia tästä niinku saa. Mut kyllä sit kun rupeaa miettimään, niin kyllä niinku oli niinku ideoita. Että se oli kans niinku yllättävän helppoa. Mitäs mieltä toinen ryhmä oli tästä näiden aikaansaannoksesta? Mikä siinä oli keksimistä? No mun mielestä, kun siinä annettiin sitä sakkoa sen paperilla ja niin. Eikä niin kuin vaan sanottu sillä, että hän sai 620 euron sakot. Ja sitten... Se oli kieltämättä jotenkin visuaalisesti tyylikäs kohtaus, niin. Kun se käsi vaan tuli. Te voitte miettiä, kun te teette omia siis, noita TV-juttujanne, että jos on jotain tollaista, mikä on hankala kuvittaa ja siinä haluaisi kuitenkin, että se teksti näkyisi, että miten sen tekee tolleen innovatiivisesti, niin ihan, toi on ihan tosi hyvä. Hyvä tapa tehdä se. Jotenkin tyylikäs. Pitäisikö katsoa sitten teidän video? Joo.